Elikkä nyt Jaha, Adeki tuli. Olisi tarkoitus, että mä esittisin itseni. Niin. Jäin katsomaan jälleen. Mut anyway. Niin. Mä oon tosiaan Marre. Tää on ihan se mun oikea nimi on. Mun oikea nimi on Suvi. Ja Marre tulee mun toisesta nimestä. Mut pidetään se nyt vielä salaisuutena, että mikä se on. Ja sit mulla on aina semmonen nöyrä pyyntö, kun me tapaan uusia ihmisiä, että jos suinkin mahdollista, niin ne kutsuis minua Marreksi eikä Suviksi, koska me tykkään enemmän siitä nimestä. Ja me tosiaan asun Kotkassa. Tai siis Kotkaahan tää on. Karhu on niin kuin tarkempi paikka. Miehen ja tämän ja sitten 3 rotan kanssa. Ja en oo tällä hetkellä töissä. Olen tämmönen moniongelmainen, niin laittuvat minut sairauseläkkeelle. Mutta ehkä vielä joskus. Ja mitäs muuta? No, mistä mä tykkään? Mä tykkään eläimistä, musiikista, metalon musiikista erityisesti, Hello Kittystä, suklaasta, tai oikeastaan kaikesta, missä on paljon sokeria, on hirveen persmakeille. Ja tatuoinneista, lävistyksistä, syksystä, talvesta, lumesta ja nukkumisesta, on laiskamato ja vaatteista, erityisesti koottityylisistä vaatteista. Tai yleensä kaikesta, mikä liittyy koottityyliin, niin mä tykkään niistä. Ja mitäs vielä? Minkälainen mä oon luonteeltani? Mä oon semmonen huumorintajunen. Se on aika sellaista niin kuin, miten se nyt sanois, kieroo semmonen huumorintaju. Ja sitten mitä mä muuta osaisin sanoa? Apua, hukku ajatus. Niin, huumorintajuinen ja eläinrakas. Mä oon semmonen niin kun, mulla ei oo hirveästi kärsivällisyyttä. Että kaikki niin kun pitäisi tapahtua tolleen noin, vaikka sen tietää, että se ei oo mitenkään niin kun mahdollista. Mut sit tulee aina semmonen itkupotkuraivari, kun ei onnistukaan mitä meinaa ja silleen. Ja niin, mitäs mä nyt osaisin kertoa? Kai joku ajatus katkee. En nyt oikein tiedä, osaanko mä nyt sen ihmeemmin kertoo luonteestani ainakaan mitään. Niin.
mulla on pari tatuointia, mitkä minä näytän jossakin vaiheessa. Ja tarkoitus olisi hommata sitten lisää sen mukaan, kun saa säästettyä rahaa. Ja näitäkin on tulossa lisää tähän näin jossakin vaiheessa, kun saan aikaiseksi. Ja lempiväri. No se on ehdottomasti niin kuin musta. Ja sitten sininen. Ja violetti. En mie nyt oikein. Kauhean ajatuskatkos taas. En mie nyt oikein osaa sen paremmin niinku. Hirveitä sekoiluhan tää nyt on, mutta jos tässä nyt jotain selvää sais. Ystävämme Jade. Meidän väliaikaohjelma tähän näin, en keksi enää mitään sanottavaa. Niin. Mut myö nyt Jaden kanssa sanotaan heippa ja virkutetaan ja palataan astioille taas jossain vaiheessa.